Kisat on ennen suoritettu Euroopan mestaruuskilpailujen nimellä. Kilpailujen järjestelytoimikunnan puheenjohtaja puhuu. Ministeri Elias kisojen suojelijana. Belgia ja puolikuun edustajat kuulut turkkilaiset. Arvo Himber oikealla, keskellä Coulon, kansainvälisen paineliiton pääsihteeri. Kärpäsarjassa oli 8 osanottelijaa. Ottelu Mevis, Belgia, Jysel, Turkki. Belgialainen otteli vapaasti ja turkkilaista pelkäämättä, mutta ennen pitkää taitava Jysel sai hänet matolla pinteeseen ja käyttäen apunaan turkkilaisen tunnettuja jalkasaksia seljetti hänet 7:04 kuluttua. Toisessa ottelussa turkkilaisella oli vastassaan tanskalainen Petersen. Jysel huvitti yleisöä loistavalla painillaan. Jysel voitti Petersenin yhdistetyllä jalka- ja käsivasiväännöllä jo 2:21 kuluttua. Kolmannen ottelutoverin Turkin loistava kinttupainija Ali Jysel sai Iranin Molla Gassemista. Tästä ottelusta muodostui äärimmäisen tiukka välien selvittely. Miehet olivat aikaisemmin monta kertaa otelleet keskenään, joten lopputulos oli melko pyöreä. Jysel sai niukan voiton tuomariäänin 2:1, mutta tulos olisi voinut olla toisinkin päin. Kärpäsarjan mestaruus ratkesi ottelussa Jysel Ruotsin Bengt Johansson. Alkupystyssä ruotsalainen löi niskasta turkkilaisen kerran häviön partaalle. Mutta mattopainissa Jysel pyöräytteli ruotsalaista jaloista ympäri ottaen takaisin etumatkaa. Kun loppupystyssäkin turkkilainen oli merkitty aktiivisemmaksi, voitti hän ottelun 3:0 ja leivotten siten Kärpässarjan maailmanmestari.